Tervetuloa mukaan tähän Hebreaa Miikan kanssa video-opetussarjaan. Tässä sarjassa opettelemme lukemaan hebreaa, määrittelemään hebrean sanoja ja tutustumme hebrean kieliopin alkeisiin. Tervetuloa mukaan matkalle hebrean pariin. Va-jikkah. Va-jikkah. Et hakkoos. Tässä vajikkah-sanassa on siis verbi laakah, ottaa. Ja se näyttäisi nyt olevan futuurimuodossa, eli tulevaisuuteen viittaavassa muodossa, koska siitä on ensimmäinen juuri konsonantti lamed poistunut ja tilalle on tullut jud ja se on vielä tuplautunut. Eli tuossa futuurimuodossa, eli preformatiivikonjugaatiossahan usein tulee alkuun päätteitä, ja tässä on tullut jud alkupääte. Eli se tarkoittaisi ilman tätä alkua, tätä ja-sanaa, va-sanaa, ilman sitä se olisi hän tulee ottamaan. Mutta tässä siihen verbin alkuun on liitetty hebrean sana ve, eli ja, ja se on nimenomaan muodossa va. Eli ei ole vavial superlyhyt ees vaa, eli ei ole ve, vaan on va. On a yhdistettynä vaviin veehen. Vajikkah. Eli tämä onkin nyt sitten konsekutiivinen imperfekti yksikön kolmas maskuliini. Eli ja hän otti. Ja hän otti. Eet on jälleen objektin merkki. Tekemisen kohde. Ja hän otti. Hakkoos. Hakkoos. Siinä on sana koos, malja, ja sitä ennen on määräinen artikkeli ha. Ja koska tuo määräinen artikkeli tulee tähän, niin tuo kaf myös tuplautuu. Siellä on tuplauspiste keskellä, eli kahdentuu. Hakkoos. Sitten tulee jälleen verbi. Vaivaareh. Siinä on jälleen verbi barach, siunata, ja sen alkuun on tullut jud alkupäätteeksi. Kyse on jälleen preformatiivikonjugaatiosta, eli futuurimuodosta. Mutta tämäpä ei olekaan kuitenkaan futuurimuoto, koska siihen verbin eteen on vielä lisätty vav ja a. Va, vaivaareh. Eli se on sitten konsekutiivinen imperfekti, yksikön kolmas maskuliini. Ja hän siunasi. Ja hän otti maljan. Ja hän siunasi. Sitten tulee jälleen verbi. Vajitten. Siinä on naatan verbi. Antaa verbi. Ja jälleen näyttäisi, että se on futuurimuodossa. Yksikön kolmas maskuliini. Alkuun on tullut alkupääte jud, joka viittaa futuuriin. Preformakonjugatiiviin. Preformakonjugatioon. Mutta siihen alkuun on kuitenkin tullut jälleen tämä ja-sana, ja se ei ole ve-muodossa, niin kuin ja-sana yleensä on, vaan se on muodossa va. Niinpä tämä sana vajitten onkin siis konsekutiivinen imperfekti yksikön kolmas maskuliini, eli ja hän antoi. Sitten tulee yksi yleisimmistä hebrean prepositioista, le, eli LLA, LLE. Pääte, jollakin, jollekin. Ja tässä siinä on vokaali pitkä a. Lahem, lahem, lahem. Heille, hem on suffiksi he. Monikon kolmas maskuliini siis. Eli le-prepositio ja monikon kolmas maskuliini suffiksi. Lahem, heille. Vaijomar. Täällä on jälleen aamar-verbi, sanoa-verbi, ja siinä on jud-alkupääte. Näyttäisi, että olisi futuuri, yksikön kolmas maskuliini, mutta alkuun tuleekin jasana, vesana, mutta se on muodossa va, eli se onkin konsekutiivinen imperfekti, yksikön kolmas maskuliini. Ja hän sanoi, vaijomar, ja hän sanoi, stuu. Se on juokaa, imperatiivi, käskymuoto, juokaa.
Sitten tulee jälleen erittäin yleinen hebrean prepositio, min prepositio. Ja tässä se on yhdistetty yksikön kolmas feminiini suffiksiin, a-suffiksiin. Eli mimena, mimena. Ja huomaa, että tässä on tämä toinen mem-kirjain kahdentunut. Siellä keskellä on tuplauspiste. Mimena. Samoin nun n on tuplaantunut. Mimena. Mimena. Ja tuota viimeistä h-heikirjainta ei sanota h-na, koska siellä edeltävän konsonantin alla on pitkä a-merkki. Tulee pitkä a. Mimena. Mimena. Ja min on s-t-a-s-t-ä merkitykseltään oleva prepositio jostakin. Ja a on yksikön kolmas feminiini suffiksi. Juokaa siitä. Ja tuo sana koos, malja, hakkoos, määräinen artikkeli ja koos, malja, maljasta. Niin tämä a-suffiksi, yksikön kolmas feminiini viittaa siihen maljasanaan. Eli juokaa siitä maljasta. Ja keitä käsketään juomaan? Kulle chem. Siinä on jälleen se sana kol, kaikki. Ja sitten on suffiksi chem. Monikon toinen maskuliini, te. Eli kaikki te. Juokaa siitä maljasta, kaikki te. Ja tässä on nyt meille jälleen uusi vokaali. Kolme pistettä vinoviivassa. Ylhäältä niin kuin tänne alas oikealle, se on lyhyt u. Hul, siis kullekeem, kullekeem. Meillä siinä vahingossa sanoo hullekeem, mutta niinhän tässä ei ole. Jos tuolla kaffin koon sisällä ei olisi tuota kovetuspistettä, niin silloin se olisi pehmeä ch, hullekeem. Mutta nyt siellä on kovetuspiste, niin se on kullekeem. Ja huomaatko, myös lamedissa L:ssä on keskellä kahdennuspiste, tuplauspiste. Ja sen tähden sen alla oleva sva, tuo superlyhyt e, lausutaan. Eli tulee kulle chem, kaikki te. Ki sillä, ze, ze, tämä, ze, tämä. Zain on tällainen suriseva mehiläis, zeta. Se ei ole ts-ääne. Sade on TS-ääne, mutta tämä zain on zain. Ki, ze. Sillä tämä. Hu, persoonapronomini, yksikön kolmas maskuliini. Hän, sillä tämä hän. Daami, daam on veri. Ja siellä on suffiksi yksikön ensimmäinen persoona. Minun vereni. Daami, minun vereni. Sillä tämä hän. On minun vereni. Hebreassa käytetään erittäin vähän olla-verbiä. Sitä käytetään lähinnä menneessä ja tulevassa aikamuodossa, mutta presence-muodossa ei käytetä olla-verbiä, vaan se korvataan tällaisella persoonapronominilla, sillä tämä hän veri minun. Eli sillä tämä on veri minun. Eli tämä huu, hän, persoonapronomini tässä tarkoittaa itse asiassa olla verbiä. Se korvataan olla verbi tällaisella persoonapronominilla. Dam veri, habberit. Berit on liitto ja siinä on määräinen artikkeli ha alussa. Veri liiton. Ja sitten täällä kerrotaan minkä liiton. Ha ha da sha. Ha da sha on uusi ja siinä on määräinen artikkeli ha. Eli täällä on sekä liittosanassa määräinen artikkeli ha, ja lisäksi vielä täällä uusi sanassa on määräinen artikkeli ha. Tässä tärkeää on huomata jälleen se, että hebreassa pääsana tulee ensin, eli tämä nomini, nimisana, liitto tulee ensin. Ja vasta sen jälkeen tulee adjektiivi, kuvaava sana, joka kuvaa millainen liitto, eli liitto uusi. Sillä tämä hän on veri minun. Veri liiton uuden, eli uuden liiton veri. Hannishpach. Tässä on mielenkiintoinen verbi. Täällä on verbi saapach, joka tarkoittaa vuodattaa tai laittaa vuotamaan.
esimerkiksi nesteestä, vedestä tai verestä. Mutta siinä onkin alussa tullut nun ja i sinne alle. Nisbah. Ja se tarkoittaa sitä, että se verbi on johdetussa vartalossa. Se on nifal vartalossa. Ja vielä siihen alkuun on tullut määräinen artikkeli ha. Hannisbah. Eli vuodatetaan. Nisbah. Vuodatetaan. Heprean kielessä verpeillä on erilaisia vartaloita, aivan kuten suomenkin kielessä. Verbin perusvartalo on kal eli paal. Sitten on myös nifalvartalo, jonka näemme tässä. Nifalvartalossa verbin eteen tulee nun, eli n, n-kirjain, nifal-muoto. Sitten on myös intensiivivartaloita, on piel, pual, poal ja hitpael. Hitpail-vartalo useimmiten tarkoittaa refleksiivistä tekemistä, tekemistä itselleen, vaikka minä peseydyn. Sitten on myös kausatiivivartaloita, on hifil, hofal, hufal ja on histafel. Kausatiivivartalot tarkoittavat usein teettämistä. Kaikkien eri verbivartaloiden tarkat merkitykset näet sanakirjasta. Verbivartalot tarkoittavat siis sitä, että verbin kolmen juurikonsonantin yhteyteen tulee myös muita konsonantteja tai vokaaleja. Ja ne muuttavat hieman sitä verbin perusmerkitystä. Eli juuri niin kuin Suomessakin. Vaikka verbi johtaa, niin siitä johdettu vartalo on johdattaa tai johdatella. Eli verbin peruskonsonantit ovat samat, mutta siihen liitetään uusia konsonantteja tai vokaaleja. Siitä on kyse johdetuissa vartaloissa. Heprean kielessä niitä on paljon, niin kuin Suomessakin. Sitten tulee bead, vuoksi jonkun. Rabbiim. Siellä on jälleen rab, sana paljon, ja iim, pääte, maskuliinin monikko. Monien puolesta. Lislihat. Siinä on infinitiivi, muoto. Verbin saalah alussa on li. Eli se prepositio le, älä la, le. Ja se tarkoittaa, että se on infinitiivimuodossa. Eli tuo veri vuodat, uuden liiton veri vuodatetaan vuoksi monien, että annettaisiin anteeksi. Saalah on antaa anteeksi. Että annettaisiin anteeksi. Hattaa iim. Siellä on jälleen iim-pääte, joka on maskuliinin monikkopääte. Synnit. Synnit. Feminiinin monikkopääte on oot ja maskuliinin monikkopääte on iim, synnit. Sillä tämä on veri minun, uuden liiton veri, joka vuodatetaan vuoksi monien syntien anteeksi antamiseksi. Siinä onkin ilo sanomaa. Jeesus vuodatti verensä, että saisimme kaikki pahat tekomme anteeksi. Kiitetään Jumalaa Jeesuksesta ja hänen ristin työstä. Mukavia hetkiä sinulle heprean opiskelussa ja kertauksessa. Siunausta päivääsi!